No niin, hyvää päivää mun katselijat ja katselijattaret. Tällä kertaa puhun pikkusen ymmärryksestä. Mulla tuli tommonen insightti tos, ymmärsin, kun mä vähän tutkin mun fiiliksiä. Ja sit mä mietin sitä, että kun mun fiilikset on vähän niinku sellaisia, että ihan niinku olis, johonkin semmoseen en tiedä, johonkin vittu sänkyyn tai johonkin muuhun teljetty semmonen jätkä kiinni ja se ei pääse siitä vittu pois tai silleen just semmonen fiilis, että et on niinku vähän niinku silleen jotenkin vankina silleen niinku siinä omassa tilanteessaan missä on ja sit se aiheuttaa niinku vihaa ja muut ja sit mä mietin siitä fiilistä siinä ja sit kirjoitin siitä jotain. Ja sitten mä rupesin ajattelemaan sitä silleen, että se on se tunne siinä, joka on sellainen rimpuileva fiilis. Ja kun on sellainen rimpuileva fiilis, niin sitten sen haluaisi vaan niinku pois. Ja tuntuu, että on niinku vapaa silleen ja se vituttaa Sitten mä kirjoitin siitä ja mä tajusin sen, että ymmärrys on semmoinen, niin kuin, että kun sä palottelet jonkun asian niin kuin osiin, niin sit sä yrität ymmärtää sitä silleen, niin kuin osa kerrallaan. Niin mä ajattelin, että ehkä se sama energia tai se sama voima, joka on siinä semmoisessa vihassa, niin ehkä se on itse asiassa just se, minkä avulla pystyy ymmärtämään asioita ja pistää ne palasiksi ja sit niinku vähän samalla tavalla kuin, että jos sä haluat ymmärtää jotain laitetta tai jotain muuta, niin sä purat sen ja sitten katot sitä silleen. Niin vähän samalla tavalla, jos sä haluat vaikka ymmärtää itseäsi, niin sun pitää purkaa itsesi niin kuin osiin ja sitten tarkastella niitä kaikki ja ymmärtää se, miten ne on rakennettu, ne kaikki osaset siinä kokonaisuudessa tavallaan, että vaan osien kautta voi ymmärtää sen kokonaisuuden silleen, koska kokonaisuudet on osien summia yleensä. Niin sit mä rupesin ajattelemaan sitä silleen, että onko tässä nyt kysymyksessä se, että tässä on tämä epätietoisuus, joka sitten on tämä tunnepuoli. Ja sitten tässä on tämä tietoisuuspuoli, joka sitten on tämä niinku enemmän tämä ajattelupuoli. Että mä niinku yritin ajatella silleen, että okei, tietoisuus on ymmärrystä. Ja sitten kun mä ymmärsin sen asian, niin sitten se fiilis vaan katosi. Mutta mä mietin sitä, että et onks fiilikset edes sit niinku meinaan sitä, että jos olisi täysin tietoinen tai ymmärtäisi kaiken, niin olisiko fiiliksi edes olemassa? Johtuuko tunteet siitä, että sä et ymmärrä? Koska mä näin aika selvästi siinä hommassa, että kun mä purin sen fiiliksen ja ymmärsin, mitä se mulle yritti sanoa, tavallaan just sen, että se olisi semmoinen niin voisi sanoa, että se on semmoinen ymmärryksen halu. Eli siis semmoiset negatiiviset fiilikset, jotka on semmoisia enemmän semmoisia destruktiivisia, niin kuin toikin fiilis on, niin sitten ne on niinku enemmän, niissä on semmoinen tietynlainen, mikä puskee sua silleen niinku ymmärtämään sen asian. Mutta sitten se saattaa niinku monesti käy niinku ihmisille, että ne niinku käyttää sen fiiliksen silleen niinku tuhoavaan tarkoitukseen niinku itsensä tai muihin. Että ne ei osaa silleen niinku kääntää sitä silleen niinku luovaksi sitä fiilistä. Niinku, tämä on sitten alkemiaa, kattokaa mun video alkemiasta. Niin sit kun silleen saadaan tehtyä, niin sit se on jännä, että miten se fiilis katoaa ihan täysin. Ja tästä mä rupesin sit kelaa laajempia konsepteja, esimerkiksi sen, että johtuuko rakkaus just ymmärtämättömyydestä. Esimerkiksi silleen, että onko nämä kaikki tunteet periaatteessa kusetusta siinä mielessä, että ne on niinku, että ne johtuu siitä, että ei ymmärrä sitä asiaa.
Mut ymmärsikö mä sen fiiliksen? No tavallaan mä ymmärsin sen, mitä se halusi sanoa mulle. Mä ymmärsin sen, niinku sen että niinku silleen, mä ymmärsin sen samalla tavalla kuin jos jossain biologian tunnilla palotellaan joku sammakko ja sitten katsotaan, että minkälainen se on. Silleen mä ymmärsin sen. Tää on se fiilis, joka voi ajaa mut nyt kohti sitä, että mä tuhoan jotain, tai sit sitä, että mä niinku puran jotain ja sit ymmärrän sitä ja sit siitä syntyy jotain ehkä luovaa juttua, että se miten sen käyttää sen energian, niin se sitten vaihtelee, mut just se, että se fiilis, se on semmonen rimpuileva ja se semmonen, että sä oot niinku lukossa jonnekin ja se vituttaa, se on aika ärsyttävä juttu jo. Ja silleen. Et sit niinku, no mulla on näitä kaikkia metodeja, millä mä tätä käsittelen, mut silleen, että mä sanon nyt sen, että kannattaa löytää ne tavat. No tossakin mä niinku kirjoitin siitä asiasta, mä keskustelin mun kahdella fantasiahahmolla siitä asiasta ja sit mä loin sellaisen fantasiahahmon siitä fiiliksestä. Ja sit se fantasiahahmo teki jotain. Musta tuntuu, että siitä saattaa tulla jossain vaiheessa ihan semmonen kunnon tarinahahmo siitä fiiliksestä. Mut just se, että kannattaa löytää se tapa, millä sä pystyt tekemään siitä fiiliksestä jotain parempaa. Mä en tiedä, mikä siinä sitten on, että joillakin ihmisillä ei ole tätä ongelmaa sille. Musta tuntuu, että tää on joku semmonen sellaista ihmisten ongelmaa, jolla on hajonnut sydän niinku mulla. Ja sitten sellaisilla ihmisillä, joilla ei sitä ole, niin ne ei pysty silleen niinku näkemään maailmaa samalla tavalla. Ne ei niinku pysty palottelemaan sitä osia ja sitten ymmärtää niitä kaikkia osia silleen ja sitä kautta ymmärtää kokonaisuuksia. Et musta tuntuu, että on just semmonen juttu, että sä pystyt näkemään maailman tolleen, niin sun pitää itse olla tietyllä tapaa hajalla silleen niinku että palasina, että tai ymmärtää, että niin kuin nähdä se, että mitään kokonaisuuksia ei sinänsä olemassa, mutta on olemassa, mutta ei sinänsä, että miten se sanoisi. Kaikki kokonaisuudet on vaan pieni palasi jostain suuremmasta kokonaisuudesta, kun tätä hierarkiaa rupeaa ymmärtämään, niin se on tärkeä juttu. Mut silleen, kiitos, että katsoitte mun videon siitä, että miksi, tai mä pohdin tässä, että miksi mulla on niin rimpuileva fiilis. Kiitos.